katsomaan teidät tälleen. Hyvää iltapäivää kotikaupunkini. Te näytätte hyvältä. Talvemme ovat vain muuttuneet hiukan sateisemmaksi. Mutta on mukavaa olla täällä 100-vuotiaassa Suomessa, jossa rakastettava vaimoni on lähes täyttänyt puolet siitä. Itse tunnen olevani noin siinä välissä. Joo, hei, tervetuloa minunkin puolesta. On kyllä todella mukava olla täällä. Läpikäyty on monet neuvottelut ja sovintoa etsitty. Lieneekö sopu mahdoton, liekö eroakin mietitty? Nyt lauletaan sen puolesta, ettei huolta kannettais. Kukin päättäköön ja toimikoon, kuten parhaaks nähdään voi. Siirrymme kappaleeseen, joka on tehty aikoinaan kesäyön uninäytelmään, joka esitettiin vuonna 1994 tällä kyseisellä areenalla. Silloin tosin ei ollut koko teatteripressuja eikä lavaa, vaan tässä oli puistoa. Ja Ilmestysteatterin kesäyön unessa Oberon Jazz-niminen kappale sai ensimmäisen esityksen. Tän bluesin. Oh, hey. Oh, hey. Mä
maanantaina joku soittaa metrossa. Ja mä sanon, mitä huvittaa. Junan pilli meille viheltää. Ja kiskot laulaa meille näin. Tämä on hajoavien järjestelmien vuosisata.
Kaosteoria kokoaa maailmankaikkeuden. Kukaan ei tiedä tarkalleen miten. Uskonto, ideologia, moraali, itä ja länsi, maailman kulttuuri. Berliinin muuri on matkamuisto. Postmodernit tyypit tervehtivät toisiaan toreilla. Taskut täynnä kaunista tyhjää. Barbaari on kapakka kaupungin köyhimmässä korttelissa. Jännäpuku kalsareita ei nyt löytynyt komerosta, ne oli varmaan pesussa mä luulen, mutta jotain kuitenkin löytyi kivaa, niin laitoin. Tässä soittaa, kun meillä on kaksi loistavaa kitaristia, mutta mulla on kuitenkin näin hieno kitara, niin mä ajattelin, että tällä 30 sekkaa kuitenkin olisi ihan kiva käyttää vähän niin kuin näytillä.
Tuskin kuitenkaan ensi vuoden jyrässä ollaan. Emme pääse, olemme kiertueella. Niittypellolta oli ohrapuitu. Lempeän keltaisen sängen keskeltä pyrähteli naakkoja ja harakoita, jotka keräilivät itselleen puintijäämistä iltapaloon. Ja sen kaiken keskellä seisoi punainen auto. Vierellään mies, joka katseli taivasta. Mitä se siellä? Oliko joku suunnittelemassa moottoritietä tai tehdasaluetta? Olisiko mittoja ottamassa ostoskeskukselle? Vai tuliko mies läheisestä kaupungista ja töistä tullessaan pysähtyi tähän peltoaukeen? Olisiko hänellä joku ajatus? Ehkä iso ajatus. Vaikkapa neliskulmainen, jonka ajattelu vaatisi tilaa. Tilaa pyörittää sitä tässä pellon päällä. Hyvä niin. Neliskulmainenkin ajatus voi olla kaunis. Seuraavaksi on vähän kantaa ottavampaa tavaraa. Siinä vähän voidaan huonosti, mutta maa jats. On tihku, joka kastelee. Tuoksuu sade, joka pesee nämä maat ja puut. Ja oksasta puto pisara, puto poskelle vieri kasvoilla. Thank you.
jo häpöön. Näen tunneen säälin ja häpeen. Ja sitten alkais väkeä lappaa. Tästä lähtee. Pikku hetki, joku lähtee. Joku on jossain jotain varten. Väkeä lappaa, joku tekee jotain. Jotkut puhelevat, toiset ovat vaiti. Väkeä lappaa, kaukana mies huutaa. Ainoastaan minä vaikutan joutilalta. Väkeä lappaa kuin vailla suuntaa. Pohdin sitä, missä ihmisen kohtaavat. Väkeä lappaa kuin vailla suuntaa. Ensin vasenta jalkaa siellä niin kuin paikalla, ettei tule kylmä. Jees, jees. Seuraava kappale olis sellainen, joka se on syntynyt bussimatkalla Helsingistä Heinolaan ja tuossa suurin piirtein siinä Kariston kohdalla. Ja kappaleen nimi on Pilvet. Thank you.
tai kirkkaita ja värikkäitä, mikä kauneus. Kauneus. Joskus näkee jotain tosi kaunista ja pelkää, että kohta se katoaa, kun tää niin kaunista, oi niin kaunista, oi voi niin kaunista, oi hei, kaunista, vois tuijottaa viikon. Olisiko mies?
lukion luottokortti. Sadan vuoden laina-aika, euro on sidottu takaisin maksuun. Netistä hankittu kulttuuriystävä, vaseryhmästä omatunto, en pärjäisi. Jaksaminen hämärtyy sinisen mustaksi. Ilma tuntuu kertaalleen hengitetyltä. Sanat monesti toistetuilta totuuksilta. Eikä itsestäänselvyyksiin viitsisi vastata. Rikkimenevä ei pidä välttämättä rikkoutumisen ääntä. Rikkimenevästä se saattaa tuntua pistelyynä sormenpäissä tai tähtisateena näkökentässä, johon ei väsymykseltään rikki mennyt kiinnitä huomiota. Lähimmäiset näkevät kyllä tähden hiipuvan. Joka ikinen aamu, kun mä ylös nousen, joka ajoa ilta, kun mä nukkumaan veen, niin mun päätä särkee. Ja kun maanantai-aamuna lääkäriin menee jo, oilta kysyy, mitä sä täällä teet jo. Tänään tilaa takaisin duuniin vaan. Ja kun tiistaina menen sinne takaisin taas, turhaa tarkastusta suorittamaan, ei mulla mitään. Takasin duuniin vaan. Tuli tähän hieno lasilähetys täältä. Täällä kiitos, kiitos, nää on ihan täydelliset. Mononen tuijotti virtaan, joka kuljetti käärepapereita, pahvimukeja ja muuta roinaa alajuoksulle ja sitä myöden vieraisiin maihin. Pysyvää olivat vain ruostuneen pillarin raadot, jotka värisivät oranssilta pohjalta. Niin olivat sivistys ja teknologia nuorta monosta puijanneet, että vielä eilen hän oli luottanut polkupyöräteollisuuden ja hampurilaisravintoloiden kaikki voipaan mahtuu. Tänään on tänään, ja nyt on nyt. Kukapa olisi arvannut, varoittavia viestejä oli kaikunut jo vuosien ajan. Mutta silloin kaikki oli tuntunut niin epätodelliselta. Jaakki Mononen ei halunnut jäädä todistamaan kaiken loppuun. Hän oli päättänyt liittyä käärepapereiden ja polkupyörien virtaan päivänä, jolloin Coca-Cola loppui maailmasta.
mitään vikaa ja kaikki turhaa kai katoaa. Käytös, tulevaisuuden usko, koulutuksen puute, pikavippi, luottotieto, vuokraturva, tukipäätös, kielteinen, isyysvapaa, huostaanotto, hoitoon ohjaus, vertaistuki, tuettu asuminen, saattohoito, loppu. Ja siis, tämä oli siis työläistrilogian kolmas osa. Ja sitä varten kävin vaihtamassa tällaisen asun, tämä jotenkin sopii mun mielestä siihen. Ja sitten soitetaan työläistrilogian menossa ensimmäinen osa. Ja kaikkihan tietää, että tämän kappaleen nimi on Raut Salo. Tai oliko se sittenkään? Voidaan se muuttaa. Voisin ehkä haastaa jonkun Simo Silmon tai jonkun, mutta
Täytyy katsoa, jos pääsis vaikka joku, mikä se onkaan, soittolistoille, iskelmän soittolistoille. Täytyy vaan ensin levyttää. Alright. Nyt olisi seuraavaksi Mistä asti niminen kappale, joka on tavallaan, siinä mainitaan sana rakkaus meidän useimmissa biiseissä. Tai itse asiassa ei, se on niin kuin rakkaussanan johdannainen, joka siinä mainitaan. Useimmissa ei mainita, mutta nyt tällainen ballaadi, olkaa hyvä. Eli rakkaan, ole tarkkana siellä keskirivillä, hei, joo. Valkoinen, harmaa, välipuuto, vapaamielinen, kaiken hyväksymä sinuun.
totuus on maailman lempiomatunto. Rakkaat variaatiot oikeasta ja väärästä. Kipu ei ole kivaa, rauhaa ja rakkautta. Viimeinen päivä, kun käytän enää sanoja. Sanat ovat menettäneet merkityksensä, etenkin tietyt lauseet. Maailma on harmaa, harmaa on hurmaa, haureuden hurmio, turmion kukka. Maailma haluaa olla harmaa, ei musta, ei valkoinen, harmaa välimuoto, vapaa, millinen kaiken hyödystä sitoutuu. Keskustelin harmaan maailman kanssa, sanoit ymmärtäväsi minua, ja antaisit minulle kaiken. Tätä tahtoisin, kerroit olevasi ystävä. Minä en usko sinua, koska sinä olet kuolema. Jees, jees. Meillä toi varmaan sen verran lähelle Black Sabbathia, mitä me päästään. Nyt meillä olisi tässä vielä pari, niin olisi tällainen historiaosio jäljellä, eli sieltä 90-luvun, niin kuin ihan alkuvuosista, suorastaan 80-luvun puolelta voi olla joku näistä, niin pari on pakko vetää tässä. Ensimmäiseksi olisi Pilli Viheltää niminen kappale. Viheltää, eli viheltää, katua yritän ylittää. Mulla on paras alkaa kipittää, kun en vapautua. Voi sanan, oi oi oi, se minut ohittaa tällä kertaa vaan. Kotiarvontaan joudun luottamaan, kun en vapautua nyt varoilla, mutta hyvin me. Sanakaan, yritä enää yhdessä.
sä näet? Miks et sä edes puhu mitään? Et sä pysty niille vastaamaan. Et pysty sanoon sanakaan. Et voi heiltä piiloutua, vaikka voitkin vihata. Et voi ketään satuttaa. Itseäs pahemmin ainakaan. Ja unohtaa, koko paskan maahan haudata. Etkä silti pysty parantaan sun huono omaa tuntoas. Et sä pysty sitä selittään, et itselliset kenellekään. Et sä pysty niille vastaamaan, et pysty sanon sanakaan. En voi heiltä piiloutua, vaikka voinkin vihata. Et voi ketään satuttaa. Huomaatte, niin meidän innoittajana näkyy ja kuuluu varmasti toi Robin, eikö niin? Tää on aika lähelle niin kuin sellainen samanhenkistä tavaraa. Ja sen takia meillä on ajatuksena olisi niin kuin toi Hula Hula. Se on niin kuin me voitaisiin niin yhteislauluna. Mites? Lähtisikö Hula Hula? Lähtisikö? Jos vedettäis Hula Hula, niin tulisiko laulua? Ei tuu. No, siinä tapauksessa otetaan tähän toi niin kuin Tuomari Nurmion vastaava kappale, joka on melkein sama. Jostain nyt lähtee ikinä liikkeelle. Hula, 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 hula
tiedätte, miten ne ohjeet annetaan. Ettehän tiedä niitä ohjeita, no minäpä kerron. Te olette siis ihan paras jyräyleisö, mikä meillä on ollut ikinä. Koskaan. Kiitos, kiitos. Kiitoksia. Seuraavaksi me nähdään Kalliossa ja sen jälkeen Ranskassa Calvados-alueella, missä on aivan liian hauskaa.